Tässä iässä sitä voisi harkita jo eläkkeelle jäämistä, mutta mulla alkaa kolmas työura. Если владеешь русским языком, у тебя всегда будет работа. Jos osaat venäjää, töitä riittää aina. Näin mulle sanottiin, kun olin nuori. Tein parikymmentä vuotta tulkin ja kääntäjän hommia. Sitten idänkauppa romahti ja työt väheni. Opiskelin kirjanpitäjäksi ja rupesin yrittäjäksi. Tilejä tarkastaessa meni 10 vuotta ja siinä kyllä paloin loppuun. Viime vuonna mä valmistuin kokiksi. Välillä tää on kuin meditaatiota. Kuitenkin joka päivä jännittää, riittääkö ruoka ja tykkääkö ihmiset. Mä oon kohta 60 ja musta on tosi hyvä ikä aloittaa uusi työ.